No niin, tervetuloa Riistakokin pariin. Tänään teemme hirven ulkofileestä pihvejä. Ja pihvien on tarkoitus paistua pannulla sellainen 3–6 minuuttia. Tehdä se medium pihvi. Jos haluaa paistaa kypsäksi, siinä menee noin 5 minuuttia puoli. Eli 10 minuuttia. Nyt on aika kuuma, vähän liian kuuma jopa tuo pannu. Katsotaan ettei pihvit palaa. Hirvestä ei ole niin paljon rasvaa mitä esimerkiksi naudassa tai siassa. Eli mausteena valkosipulijauhe, paprikajauhe, maustepippuri, suola ja pikkusen rypsiöljyä. Ensimmäinen satsi rupeaa olemaan valmiina. Ruvetaan kohta syömään.